Miten täällä homma toimii? No ei se toimi. Kyllä, mutta palataan siihen sitten seuraavassa vlogissa ja pistetään se seuraava vlogi itse asiassa nyt käyntiin tästä 2, 1. Ja näin, tervetuloa uuteen vlogiin. Tässä ollaan lähdössä Pajulahdesta nyt jatkamaan harjoitusleiriä tonne Helsinkiin Urheaan. Sinne on valmistunut uudet harjoitustilat, uusia alppimajahuoneita ja joo, ei muuta kuin lähdetään sinne. Vamos. Saavuttiin Helsinkiin. Tässä nämä paikat tässä ympärillä on mulle treenipaikkoina ja sille ehkä muutenkin sen verran vieraita, että on ihan hyvä, että on silleen paikallistuntemusta mukana, että Topi ja Ville on molemmat käynyt täällä lukionsa, niin ne tietää vähän tästä paikkaa tästä ympäriltä, niin mä sain tästä Topilla just ohjeistukset, miten päästään keskuspuistoon, että käyn siellä tekemässä nyt treenin. Paikka tässä löytyy, vaikuttaa ihan kivalta ja luvassa olisi vähän semmonen itelle vähän harvinaisempi treeni, eli 30 minuuttia VK-juoksua yhteen putkeen, eli no tulee sitäkin nyt aina silloin tällöin tehtyä, mutta harvemmin noin pitkäjaksosta 30 minuuttista. Semmoisen vinkin voin antaa, mikä on ainakin itteeni auttanut silleen, että jos on noin pitkä yhtäjaksoinen työskentelyjakso, niin ei kannata koko ajan vilkuilla sitä kelloa, että kauanko on mennyt. Olihan se aika pitkä se puoli tuntia, mutta hyvin se kyllä onnistui ja yllättävän hyvin siinä niinku myös kului se puoli tuntia, että ei tullut missään kohti semmoista kohtaa, että olisi kattonut kelloa ja sulla silleen, että oh no, vielä 10 minuuttia jäljellä, että se ehkä myös kertoo siitä, että sai hyvin jaettua voimat tohon silleen tasaisesti. Mä niin kuin nuorena tein aina sitä virhettä, että mä lähdin niin kuin liian kovaa. Jos vetää vaikka aikat 10 minuuttia liian kovaa, niin sitten se viimeinen 20 minuuttia, niin se on kyllä tuskainen, mutta nyt tosiaan onnistui kyllä hyvin. Se olisi luvassa sitten sisähommia niin tuonne treenihuoneeseen. Siellä se happi on vähäisempää siellä ja se vastaa sitä korkeata ilmantilaa niin kuin noin meidän huoneetkin. Ja siitä on hetken aikaa ollut, kun itse on silleen juossut korkealla, että Pajulahdessa toki on myös treenihuone, mutta sielläkään ei ole hetkeen tehnyt treeniä, niin nyt on sitten vähän aikaa kulunut siitä, kun edellisen kerran tehnyt korkealla treeniä, niin voi olla, että sen vähän siinä myös huomaa, että ihan mielenkiintoista nähdä, että miltä se nyt sitten rupeaa tuntumaan, kun juoksen siinä vähän VK:ta. Ja eilen kun olisi ollut tää sama treeni, niin se olisi kyllä siihen sopinut oikein hyvin, koska eilen oli ihan hirveä harmaa päivä. Nyt siellä paistaa taas vähän aurinko, niin nyt se on sitten se kuitenkin se päivä kyllä sisällä. Ovesta tunnistaa, että mistä pääsee alpeille. Täältä löytyy hyvin nämä alppimaisematkin ja katsotaan paljon toi korkeusmittari näyttää 2200. Siinä on ihan hyvin sitä korkeutta kyllä. Syke on hyvin hallinnassa. Fiilis on ihan ok. Nämä on 5 minuutin pätkiä, kun laktaatti näyttää. Laktaatti ihan menettelee, mutta ei nosta vielä vauhtia. Ihan hyvä setti silleen
syke tosiaan pysyy ilahduttavan hyvin hallinnassa, kun mulla on niinku yleensä tuntunut aina jossain vähän tämmöisessä vastaavissa, että yleensä aina sinne niinku vedon loppupuolelle kun mennään, niin alkaa niinku syke nousemaan vähän yli, mutta nyt se pysyy silleen kyllä kivan tasaisena. Mut nyt sit vielä loppuverkko ja se oli siinä. Hikistä puuhaa. Nyt se on tehty. Ville jää tänne pitää henkeä yllä. Mä lähden suihkuun. Mulla on vähän kolman luokan kameramies. Kyllä mä oon enemmän kärsimässä tässä. Eikö ihme, kun joutuu juoksemaan tulee kameramies. Viime vlogissa 1/100 11,5 ja nyt sitten tässä vlogissa sitten 20/100 siihen 13-13,5. Pitkä lenkki ei ole kyllä mun mitään ihan suosikkeja, mutta kyllä sitten välillä tulee aina näitä päiviä, että keli on hyvä ja kulku on hyvä ja korvissa soi hyvä podcasti, niin kyllä siinä se 20 kilsaa kuluu aika mukavasti, että tänään oli kyllä just semmoinen päivä, että oli kyllä kiva käydä vähän pidempi lenkki. Down the stairs we go until we come to the tunnel. No niin, uusia treenipaikkoja katsastamassa täällä Olympiastadionin alakerrassa on tämmöinen juoksurata ja 200 metriä pitäisi juosta. Ainoa ongelma on nyt se, että ei ole mitään semmoisia 200 metrin viivoja tai 400 metrin viivojakaan, että kuulemma tää on joku niin vastaisi niin ton stadionin 2. ja 3. rataa nämä radat tässä. Viivin kanssa koitetaan ratkoa, että mistä kohti lähdetään. 3. rata siis, mitä vastaisi nyt, että tää niinku täällä hallin niinku tää 2. rata, niin 14,7 se 400 viiva. Eli sitten tonne kun mennään kaarteeseen, niin sitten se oli se 7,35. Ja mä katsoin tässä, että iPhoneissa on mittanauha, niin mitataan sillä sitten. Olisi aika kiva rataa juosta ja muutenkin silleen ihan kivan tuntunen askel ja iltapäivällä jatkuu vähän VK-treeniä. Tultiin pyörähtää urheilumuseolla, pistetään Topin piikkarit vitriiniin. Tämmöset oikein hikiset ja hyvän tuoksuset. Meni ohi. No kyllä mä ymmärrän. Taas ollaan täällä Olympiastadionin alakerrassa, tai Topi on nyt ekaa kertaa tsekkaamassa paikkoja. Mä oon täällä jo kerran käynyt, kun on konkari täällä selittämässä, että miten täällä homma toimii. Niin, mites? No eihän se toimi. On tästä hieno museo rakennettu. Ratamerkintöihin sinne ei enää riittänyt budjetti.
Okei, otetaan vähän kysymyksiä, mitä on viime vlogiin laitettu. Eli siellä kysytään, että onko mä ammattiurheilija vai teenkö tässä töitä vielä sivussa. Ja en ole siis täysi ammattiurheilija, että mulla on oma yritys, jonka nimissä mä teen video- ja kuvahommia. Eli siis pääosin se on semmoista, että tulee joku yritysasiakas, jolle tehdään sitten markkinointivideota ja sitä on tehnyt nyt tässä useamman vuoden on ollut yritys pystyssä. Eli tuossa kun kysytään, että kuinka paljon viikkotasolla, niin se ei ole ihan hirveästi, mutta silleen niin kuin milloin vaan multa kysyy, niin aika hyvällä todennäköisyydellä mulla aina joku projekti on päällä, että silleen niin kuin jonkin verran kertyy tosiaan isompia projekteja sitten aina vuoteen, mitä tulee työstettyä. Se alkas leiri vetelemään viimeisiä. Tänään on viimeinen kova treeni. Vedetään taas Topin kanssa noita 200 metrin ylämäkiä. Ja tuossa tuli kysymys siitä, että minkälainen on verryttely ennen kovempaa treeniä. Ja katsotaan, jos mä nyt jotain tästä kuvaisin, minkälaisia liikkeitä. Näytäpä tuohon muutamalla pointilla, että mitä tähän alkuverryttelyyn kuuluu. Ai niin kuin tähän? Ei, kun tohon. Tohon. Noin. No siinä on, että nyt me verryteltiin 4 kilsatoa eka alle. Sitten tulee näitä pieniä venyttelyjä ja aktivointia. Aika silleen niin kuin venytykset varsinkin aika semmosena lyhyinä. Vähän usein niin kuin pumppaavia venytyksiä. Pari avausvetoa siihen ja sitten ollaan valmiita. Noin. Me ollaan valmiita. Kuinka paljon tulee laktaattimittauksia ja minkälaiset hapot on sitten aerobisella ja anaerobisella kynnyksellä? Mä mittaan laktaatteja silleen loppujen lopuksi aika paljon, että se on aika oleellinen työkalu mulla toi laktaattimittari tässä niinku harjoittelussa, että mä mittaan varsinkin vauhtikestävyysharjoittelussa tulee niinku mitattu ja sillä niinku kontrolloituu se, että se oikeasti pysyy siinä vauhtikestävyysalueella. Ja muutenkin silleen kovissa treeneissä tulee niinku tarkkautuu sitä, että kuinka se happo siinä niinku nousee ja onko se niinku toimiiko kroppa ihan normaalisti. Kuinka pitkä on harjoituskausi ja minkälailla tavalla se jakautuu se harjoituskausi. Tuossa niinku mainittu viime vlogissa lokakuusta toukokuuhun, niin suurin piirtein sitä luokkaa se on se harjoituskausi, että aika lailla lokakuusta alkaa työt kohti ensi kesää ja sitten siitä toukokuun lopulla tai kesäkuun alussa se kesä sitten alkaa. Toki sen niinku välissä tulee hallikausi, että helmikuu on yleensä semmonen, että siinä tulee niinku muutamat hallikisat sitten, mitkä tietyllä tapaa tulee siihen väliin sitten siihen niinku harjoittelun keskelle. Harjoittelu muuten rytmittyy silleen, että se on niinku 2 kovaa viikkoa plus 1 kevyempi viikko. Tasaisesti tulee tehtyä eri ominaisuuksia silleen läpi harjoituskauden. Ja toki siinä niinku tiettyjä painotuksia on silleen, että esimerkiksi tällä syksyllä tehdään niinku enemmän vauhtikestävyysharjoittelua ja sitten vaan ylläpidetään sitä niinku nopeuspuolta ja sitä niinku ratajuoksua. Mutta sitä tulee kuitenkin tehtyä läpi vuoden, että läpi vuoden tulee juostua piikkareilla vähintäänkin sitten ylläpitävästi. Ja sitten kun siirrytään kilpailukauteen, valmistavaan kauteen, eli siihen niinku huhti-toukokuuhun, niin siinä sitten on kaikkein kovimmat tehot treeneissä ja tulee just paljon sitä ratajuoksemista ja haetaan sitä kilpailuvauhtia kroppaan ja haetaan sitä niinku irtiottokykyä sitten niin, että ollaan valmiina sitten kesään. No, se oli sitten ensimmäinen leiri paketissa. Oli silleen aika kovat 3 viikkoa, mutta onnistui kyllä kokonaisuutena tosi hyvin tää leiri ja tässä nyt kiva jatkaa harjoituskautta sitten, että ensi viikko on vähän kevyempää ja sitten lähtee taas seuraavat kovat viikot käyntiin ja kiitoksia vaan kun katsoit videon tänne asti ja ei muuta kuin tykkäys videolle ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut ja nähdään seuraavassa vlogissa.